No niin. Testataanpas tämmöstä Nokon boosteria. Tämä on ollut jostain helmikuusta asti lataamatta ja on ollut kyllä tää mikrakin. Tässä on aika kuiva akku, niin kuin saattaa nähdä. Ei strippimittarissa näe mitään. Tämä on siis aivan kuollut, ei inahakkaa. Katsotaan mitä se tämmönen Nokon boosteri siitä tuumaa. Piuhat kiinni. Heti meinas mennä vierin päin. Irtapianne. Sähköä näyttäisi olevan. Yhtä vaille täydet pykälät. Ei virka vieläkään mitään. Onhan se tuo akku niin tyhjä, että se ei sitä tunnista. Onpas semmonen juttu, että laitetaan tähän tämä pakkosyöttö vielä. Noin se rupesi vilkuttelemaan. Piuha takaisin kiinni. No niin. Nyt sinne heräsi jo riippimittari elloi. Koitetaan. Katohan. Ei se ihan turha laitekaan. Tää on tuttu boosteri pois tieltä, että se ei säry. En tiedä särkisikö se muutenkaan, mutta varmuuden vuoksi. Kyllä vaan pelloa. Tämmönen reilun 1,5 euron kikkareli. Näköjään suopi ihan täysin kuolleen mikran, sille vielä elvytettiin. Hieno homma.